No niin, ja tästä se lähtee. Työmatkapyöräily 24.5.2016. Kuvaan tätä mun pyöräilyreittiä, että miltä kaupunkipyöräily oikein näyttää. Ja tässä ensimmäinen etappi noin kilsan päässä kotoa. Rautatie kulkee tuossa vasemmalla yläpuolella ja edessä häämöttää Pirelin pilvenpiirtäjä. Nyt ei kuitenkaan jatketa keskusrautatieaseman aukiolle, vaan pitäisi sukeltaa tuonne tunneliin. Ja tässä huristellaan Piazza Cajazon ja Corso Buenos Airesin väliä. Näyttää melko rauhalliselta näin tiistai-aamuna liikenne. Ja tavallisesti täällä on vähän vilkkaampaa, mutta nyt on hyvä näin. Ja tässä on siis Corso Buenos Aires. Näin, ja nyt käännyttiin vähän vihreämmille kujille. Eli tästä kohti puistoja ja puistopulevardia. No tänään on siis tiistai ja tänne työmatkan varteen sattuu näin tiistaisin viikkomarkkinat, josta periaatteessa voi ostaa vaikka mitä. Tosin täältä päin katsottuna tämä markkina-alue ei ehkä vaikuta niin houkuttelevalta kuin mitä se on tuolta toiselta puolelta nähtynä. Ja toisaalta täällä on ihan hyvä pitää katse tiessä ja edessäpäin, koska koskaan ei tiedä mitä tuolta ajoneuvojen takaa oikein putkahtaa esiin. Et sieltä voi tulla niin mopoa kuin miestä. Tää voisi vaikka pysähtyä hedelmäkaupoille hetkeksi. No niin, nyt on hedelmät pussissa ja matka jatkuu. Kaiken kaikkiaan tätä markkina-aluetta on ehkä semmoisen kilometrin verran. Ja vaikka tässä nyt ollaan kuitenkin ihan ydinkeskusta-alueella, niin tämä pyöräilyreitti ei mene ihan vilkkaimpien katujen kautta. Ja näin pikkuhiljaa markkina-alue alkaa olla ohitettuna. Näin, ja liikennevalossa on sitten aikaa pysähtyä katselemaan vähän maisemia. Ja välillä on hyvä vilkaista myös taaksepäin, mitä siellä tapahtuu. Ja tätä kohtaa matkassa mä kutsun kaksoisparkkipaikaksi. Et täällä on hyvin yleistä autojen kaksoisparkkeeraaminen ajoradalle lyhyeksi ajaksi. Esimerkiksi silloin, kun tarvii jättää joku pois kyydistä tai ottaa joku kyytiin. Tai sitten täytyy käydä hoitamassa joku vähän aikaa vievä asia, kuten pankkiautomaatilla käynti. Tai sitten ihan vaan käydä kaverin kanssa kahvilla. Mitä näitä nyt on? Mutta yleensä parkkeeraus kestää noin muutamasta 10 sekunnista muutamaan minuuttiin. Mutta tosiaan niin tänään kaksosparkkipaikallakin niin on hyvin hiljaista. Tosin kello on jo vähän yli 9 aamulla, mikä osaltaan selittää tämän ilmiön, että täällä saa aika rauhassa
ajella pitkin puistopulevardia. Puistokatumaisissa maisemissa, sanoisin. Mutta ihan yksin en ole kuitenkaan liikenteessä, vaan silloin tällöin täällä näkee myös muutaman muun kaupunkipyöräilijän. Ups. Ja hätäjarrutuksen jälkeen vähän rauhallisempiin puistomaisemiin. Tämä on Parco Formentano, jossa sijaitsee muun muassa Palazzina Liberty. Ja siellä järjestetään joka toinen vuosi skandinaaviset joulumyyjäiset. Mutta nyt on kuitenkin kaunis kesäaamu ja jotenkin joulutunnelmaan on aika vaikea ottautua täällä kukkaloisto ja auringonpaisteen keskellä. Ja tästä alkaa työmatkan viimeinen kolmannes. Ja tässä mulla pyörätienä on bussikaista. Mutta niin kuin tuossa äsken puistokatua pitkin ajaessa, niin sanoin, että rauhallista on tänä aamuna. Niin siitä huolimatta jo täytyy tehdä yksi hätäjarrutus. Et siinä oli syynä, että auto tosiaan niin alkaa hivuttautua kohti risteystä, niin on ihan hyvä olla varuillaan. Mutta oli kuitenkin kyseessä pikkusen liikkeessä oleva auto. Mutta monta kertaa, ja ops, tästä sitä mennään. Niin monta kertaa kuitenkin vaarallisempia liikenteessä on nämä kadun varteen pysäköidyt autot kuin liikkeessä olevat autot. Eli niiden kohdilla kannattaa olla varuillaan, että kun auto on pysäköinyt, niin sieltä kuljettaja kyllä monta kertaa aika surutta hyppää ratin takaa tielle. Eivät osaa ottaa huomioon, että takaa voi tulla mopoja tai polkupyöriä. Ja toisaalta sitten, jos siellä kuski on jo valmiiksi paikalla ja on lähdössä, niin silloinkin harvemmin muistetaan katsoa takapeiliin, että ennen kuin aletaan hivuttautua takaisin liikenteeseen. Tästä sitten vihreällä kadun yli, ja siitä alkaa oikeastaan tämän koko 7 kilometrin ainut järkevä pyörätiepätkä. Eli tässä pääsee pyörällä nyt viimeiset 1,5 kilometriä ihan työpaikan portille saakka. Ja tässä on itse asiassa koko reitin ainut ylämäki, joka ei kovin kummoselta kyllä vaikuta sekään. Mutta näin siinä vaan ensimmäistä kertaa pyöräillessä niin pikkusen meinaa alkaa hengästyttää. Näin, ja huipulla ollaan. Ja tästä sitten vaan yhtä laskettelua kohti työpaikkaa. No nyt näyttää tutulta, eli rakennus tuossa oikealla puolella on mun duunipaikka. Allianssin softan kehitysyksikkö Milanossa. Ja täällä me kirjoitetaan ohjelmia niin vahinkokäsittelijöille kuin vakuutustarkastajillekin. Ja näyttää siltä, että iso osa kollegoista on jo saapunut töihin. Eli nyt sitten tästä portista sisälle. Hyvää työpäivää!